Menemme ohjaimesta aloitusnäytöstä käyttöasetuksiin ja valitsemme sieltä kiertokoevalikon. Valitaan muistipaikka lannoitepuolta, johon kiertokoe tehdään. Painetaan lannoitepuolen Start-näppäintä ja tämän jälkeen menemme koneen viereen tekemään kiertokokeen. Tässä kohtaa kuitenkin haluan muistuttaa, että kiertokoe tehdään lannoitelaadulle, ei määrälle. Eli erilaiset lannoitteet virtaa syöttimeen hieman eri tavalla. Ja tämän jälkeen, kun kiertokoe on tehty, kone laskee automaattisesti, kuinka monta grammaa yhden syöttöakselin pyörimiskerralla kyseistä lannoitetta menee Vantaaseen. Ja kun me muutetaan lohkokohtaisia lannoitusmääriä, me muutamme vain tavoitetason ohjaimeen, emme tee kiertokoetta enää uudelleen. Eli tehdään lannoitelaadulle, vaikka Yara 1, 2, Pelori, Semakro ja niin edelleen, ei määrillä. Koneen vasemmassa etukulmassa on kiertokoetanko. Käytännössä tällä tangolla hallitaan syöttimen sisällä olevaa kiertokoeläppää. Ja tangon asennosta riippuen kylvetään Vantaaseen tai kiertokoekaukaloon. Kun tanko on sisään työnnettynä, kylvämme Vantaaseen. Kun vedämme tangon ulos, kylvetään kiertokoekaukaloon. Varmistamme, että kiertokoekaukalot ovat oikean syöttimen alla. Tämän jälkeen täytämme syöttimet lannoitteella. Nollaamme kiertokoen laskurin ohjaimesta. Ja tyhjennämme kaukalot ja teemme varsinaisen kiertokokeen. Painamme koneen kyljessä olevaa nappia, joka siis pyörittää valittuja sähkömoottoreita niin kauan, kunnes nappiin syttyy valo. Valon syttyessä lannoiteakseli on pyörinyt 5 kertaa. Ja mikäli painamme nappia hieman kauemmin syttymisen jälkeen, se ei haittaa, koska ohjain laskee koko aika, kuinka monta kierrosta syöttöakseli pyörii. Tämän jälkeen punnitsemme materiaalin. Ja saamme punnituksi tulokseksi 6620 grammaa. Syötämme punnitustuloksen ohjaimeen. Grammoina. Noin. Nyt kiertokoe lannoitteelle on tehty. Laitamme vielä kylvökoneen kiertokoevalmiudesta kylvövalmiuteen. Eli työnnämme kiertokoetangon kylvöasentoon. Samalla myös kiertokoekaukalot lukkiutuvat. Ja lähdemme kylvämään.